Terve. Mä kuulin mun ensimmäiset teippaussuunnitelmat ja aika pelottavaa ne kuvat, mitä mä näen tuolta internetistä, että millä tyylillä sitä ollaan tekeessä, niin mua vähän pelottaa, että onks meikäläisen mieleen, mutta mä aika lailla luotan kyllä graafikko Perttuun, että mutta oli pakko kertoa tällainen videolle, koska se kertoi mulle, mikä se tyyli on, ja et kokeile googlata, niin ei maistu. Ei maistu. Niin, no, en tiedä, koska tämä video tulee julki, mutta tämä oli tällainen behind the skenesi, jotenka ehkä tämä on sitten jossain julkaisuvideon alussa. Alkaisi olemaan meikäläisen auton eka, mä näen siis tänään tämän auton ekaa kertaa kokonaisuudessaan hahmon kanssa maanantai. Oi, Elliot. Ei ole muilla. Ei oo muilla, joo. On jumalauta on pähe. Ja toi hahmo tossa kyljessä. Voihan mä tässä vaiheessa sen teille näyttää. Voinko mä näyttää? En mä voi näyttää teille. Voin mä näyttää. En voi näyttää. Mut joo. Vittuun jees. Hyvä Perttu! Mennään katto, miltä meikäläisen auto näyttää. Tadadadada. Täällä on tuttuja! Mitä kuuluu? Mitä pojat? Tuliko jännän näköinen? Ei pääse kukaan sanomaan. Oi. Se on, nää vanhempi teippimestari Olli ei oikein. Se on enemmän kaksi viivaa ja punainen ja musta miehiä. Tää on tarkkaa puuhaa. Mika tuli laadun valvojaksi. No joo, en mä paljon muuta osaa. Tässä projektissa. Mä oon tässä laitellut noita prikkoja niin sanotusti ja muuta oikeille kohdille. Tai oikein värisiä. Yhdessä ollaan kuule poikien kanssa mietitty täällä, että minkä värisiä laitetaan. Mutta oli pinkkejä ja se sopi siihen hyvin. Laitetaan sitten jotain muuta muualle. Se on torstai, kello 2:30. Kaikki muut on jo American Car Showssa ja matkalla ja kaikkea. Meikäläinen on vielä laihialla. Nyt pitäisi olla valmis. Käydään katsomaan. Terve pojat! Kerros mulle mikä on mitenkä päin. Mikä on mikäkin puoli? Ootas. Katotaas tuleeko nyt tää äitiä ikävä. Se on transitilla nelonen kaapissa ja pikkusen pidempää mäkeä. Vitonen on jo luovutettu. Ja tonne ylös pitäis päästä. Legendaarinen Sasinmäki, onks tää? Tässä on tää Sasi, et onks tää se rekkamiehet voi kommentoida sitten, eli Lasse, et onks tää se Sasinmäki. Se on oikein, jalka on pitkänä, niin kuin aina näissä ajohommissa, mutta ei, kato, 90 pysyy, ei oo hätä. Transitti 22 TDCi, ja sieltä Volvokin, oi, kiireellä vielä ohi. Kyllä tää tässä vaan kiipee. Mulla on toi tosiaan toi
reilu 6-metrinen eurovagoni ja leveyttäkin sillä on niin kuin näkyy, niin joku 235, olikohan sisäleveys, 240. Niin. Pitäisi olla karavaanaripeilit, mutta ei. Ei kato, se on kuin syöttää vaan. Mitäkään tähän tuumaisi Huttusen Lauri. Ransiitit on kovia. Ei mitään, jatketaan hei matkaa kohti messukeskusta. Kuvaa YouTube, siellä Lasse tulee vastaan. Vielä. Sinne ihan kaksi kaistaa kääntyy. Ui saamari, kun mä oon täällä isolla kirkolla, täällä on... Mutta me ei ole vasemmalle. Ui, kuuloks, kun täällä ratisee ja rutisee? No niin, varmaan vetokokko iltamassa. Ei oo, ei voi olla, kun tää on kuulunut ennenkin tähän. Pitkästä aikaa American Car Show. Koskas me ollaan viimeksi oltu, hei? 3 vuotta. 3 vuotta sitten. Oliks silloinkin mölsä kuvas? Ja nyt tosiaan kello on 21.20 justiin. Ja Juhan-Matti Mölsä Pictures kuvas mulle 3 vuotta sitten auton täällä parkkihallissa. Ja nyt mies lupas kuvata uudestaan, niin me kuvataan se täällä ja sitten mennään vasta tonne alas ja sisäänpäin. Ei sitten näe niin moni meidän auto. Toki te videon katsojat olette auton nähnytkin jo tässä vaiheessa, kun tää tulee ulos, mutta me vähän passaillaan tässä aikataulujen kanssa. Toki tuolla on enää näyttelijäasettajia, niin ne näkee sen kyllä niinku... Näkee sen muutenkin. Oh, sä et ollut kuvassa. mä en ollut kuvassa. No, mä kuvasin tonne alas johonkin. Noin. No, ei kai siinä. Mölsä täällä odottaakin jo. Täällä se on mestari työssään. Eikö maukasta? Harrastetaan tällaista valomaalausta. Tää on kyllä, toki tuolla on niin pimeä, mutta kamera sanoo kuitenkin, että siellä on ihan suht valosta. Siinä on Matin auto ja siellä on musta on Jirin auto ja sit on Jukan auto. Ja sit on meikäläis. No niin, vihdoin on auto saatu paikoille. Kello on 11:30. Ei mennyt edes tiukille. Kerettiin juoda olutta ja keisaria ja höpötellä muuta. Nyt lähdetään viemään Rane ja Kärry pois ja sit hotellille. Hyvää huomenta. Tämä on perjantai. Messupäivä alkaa. Tai jotkut sanoo näyttely. Ei niin väli. Mut mikä parasta, niin meidän huone on suoraan hisseillä. Kerrankin niin pääsee sitten suoraan saunasta. Tosta silleesti tulee ryömimällä. Nyt aamupala. Ja sitten osastollamme neljäntenä, mutta ei suinkaan vähäisimpänä, ehkä päinvastoin yksi ehkä etukäteen hehkutetuimmista autoista, niin Kaukosen Ville. Joku sanoi, että ei mies esittelyä kaipaa, mutta esittely kuitenkin itse. Kaukosen Ville, driftin kuljettaja ja
ajanut nyt 6 vuotta. Ja nyt tehtiin tällainen vähän koko tiimin ja brändäys uusiksi. Tuotteistetaan vähän enemmän, eli auto on Perttu Papusen tekemä ja ei kai siinä. Montako tuntia Perttu piirti tätä? Perttu on piirtänyt 215 tuntia tätä. Eli jos normaalisti tehdään autografiikan päivässä, niin tätä on tehty niin kuin kuukausi. Ihmisen kuukausi on piirretty tätä autoa. Oikeastaan kuukausi 5 viikkoa. Niin, no joo, mä puhuin vaan niin kuin tosi työmiesten kuukaudesta. Että ei laskettu 37,5, mutta se on käsin piirretty koko auto ja ei ole käytetty valmiita sapluunoita eikä mitään. Että. Kyllä. Ihmiset on jo sen verran joutunut odottaa, niin otetaan huppu pois ja jutellaan sen jälkeen vähän lisää, niin ei muuta kuin antaa mennä vaan. Mitä mieltä Ville oot itse tästä? Se on yksi maailman hienoimmista. Sitä se ihan oikeasti on, kuten näette. Se on jäätävän hyvä. Se on makea. Kyllä mä oon tyytyväinen siihen itse. Iteet siihen laitettiin pandaa ja sit siihen on käytetty kromikultaa ollaan käytetty ja kaikkea. Siinä on panda on niinku Kiinasta ja loput on Japanista. Ja annoitko sä Pertulle jotain rajapintoja, niinku, vai onko tää ihan täysin taiteilijan luovuudesta? Se on täysin taiteilijan luovuudesta, että tietenkin sponssilogot ja muut ollaan niinku yhdessä suunniteltu paikat ja mitä mä oon saanut päättää, mutta muuten se on ihan taiteilija itse. Kyllä. Tekniikkahan sulla ei ole muuttunut varmaan miksikään, eikä muuten se on vaan käyty lävitse tämän talven aikana. Joo, tekniikkaan ei koskettu, se tehtiin vaan kokonaan uusiksi. Mutta käytännössä vähän niin kuin vanhoilla osilla, tai vanhan tyylinen moottori, että sitten perään ja voimansiirto ollaan vaan päivitetty. Niin, perään taisi tulla nyt tänä vuonna tämä jumalperä nyt oli, mitä tuli aika montakin Suomeen. Joo, Wintersi tuli sinne, eli quick change perä, takaa saadaan vaihdettu välityksiä ja se tuli ja Weissfabin vetarit ja sitten laatikko on sama GR-motive, moottori on sama, yksipuolikas Jitseta, 800 heppaa, 9500 newtonia. Penkit on uudet, vyöt on uudet, koko tankkisysteemi on uusi, koko polttoainelinjasto on uusi Finjektorilta. Ja kaikki tehtiin melkeinpä. Kuidut on samat vanhat, tai sama tyyli, ja sitten toi grafiikka, se on se isoin hieromisen aihe ollut. Joo, se on se näkyminen ja isoin muutos. Sitten mä katsoin, mitä noin tuolla kojetaulla, noin mustattomat rinkulat. Joo, me asennettiin, kun nyt pääyhteistyökumppanina on Pioneeri, niin asennettiin tietenkin hifit sinne, niin kuin kuuluukin. Niin nyt siellä on Pioneerin soitin ja Pioneerin 6,5 koaksalit tuossa, niin saa kuunnella sitten jotain radiokanavaa tuolla lineupissa, kun odottelee. Ja onko se vähän niin kuin Järvi-radiota kuunnellen? Joo, ja joissain noissa radalle.comin kisoissahan on se FM-lähetin, niin esimerkiksi pystyy kuuntelemaan tuota juontoja ja vähän, että jos sieltä kuulee, että koska pitää olla radalla. Niin eli sillä on ihan myös funktio niin kuin olemassa, eikä pelkkä show-elementti. Ei, kyllä mä tuon äskeisen vaan heitin tuohon. Kyllä se on 98% siis show-elementti. No niin. Miten uusi kuosi? No, ei nyt uusi auto, mutta uudestaan rakennettu auto. Mitkä odotukset tulevalta kaudelta? Kyllä, nyt kun sieltä on kovimmat poissa ainakin jotain kisoja, niin SM-mestaruus ehdottomasti. Että on siellä vielä kovia miehiä viivalla monta, mutta kyllä se Heinonen kun on esimerkiksi poissa sieltä, niin kyllä se vähän auttaa. Tai ainakin antaa 2 kisaa mulle niin vähän helpotusta pisteissä, kun ei pääse ajamaan. Niin joo, tosiaan nämä ulkomaan ajajat, niin menee osa päällekkäin, että saattavat ajaa osaa sarjasta, mutta ei ainakaan täyttä sarjaa. Joo, Turun kisa ja Epua menee päällekkäin. Eli ne. Ja Botnia ringillähän mä oon niin kuin aina ollut 3 kärjessä aika lailla, niin siellä mulle ei ole väliä, vaikka siellä olisi Heinonen ajamassa. Aivan. No mites nähdäänkö Villeä ulkomailla tänä vuonna? Ja se riippuu ihan johtajista, että haetaan D-mekkiä, Latviaa, villikortti. Ja haetaan Ruotsiin. Katsotaan, kyllä mä uskon, että vähintään sinne Ruotsiin saadaan se villikortti. Nehän tykkää näyttävistä autoista ja kuljettajista ja showsta ja somesta, niin miksei. Ja oon mä joskus osannut ajaakin. Sä oot aika useinkin osannut ajaa. No joo, vaihtelevasti. No sä kun oot enemmän, sä oot yleensä täällä mikin tällä puolella. Tää on tavallaan meillä osat vaihtunut tässä vuosien saatossa, niin
mitä sä itse haluaisit nyt tuoda ilmi, kertoa jotain tästä? Ylipäätänsä. No ylipäätänsä todella isot kiitokset Papusen Pertulle, joka tämän teki. Tämä on ollut aika vaikea kuukausi mulle, koska on ollut niin kuin tutussa ja turvallisessa hommassa ennen. Ja nyt sitten on joutunut hyppäämään pois ja antaa jonkun tehdä se koko grafiikka ja kaikki. Ja sitten kun tällä aikataululla tehdään ja noilla tunneilla, niin eihän mä ole voinut sanoa maanantai-iltana, että tämä on huono, että vaihdetaan. Paineet on ollut tosi kovat, koska kyllä tämä on niin kuin se seuraava steppi, mitä on haluttu, ja tätä on viime elokuusta asti mietitty ja suunniteltu. Et suuret kiitokset Pertulle ja tietenkin kaikille meikäläisen ukoille, jotka on painanut taas todella pitkiä päiviä. Pojat taas aloitti tuossa varmaan helmikuussa tekemään ja tuumasi sitten, että kun piti tehdä 3 päivää ja kun ne teki tuossa ekat 2 kuukautta teki 1 päivää, niin tuumasi, että olisi voinut jaotella. Mutta saatiin valmiiksi, auto on kokonaan valmis ja penkitys ja pyöränkulmien säätö ja sitten lähdetään ajamaan. Ja tietenkin kaikille yhteistyökumppaneille, ketä kyljessä näkyy, niin todella isot kiitokset ja kiitos luottamuksesta. Vähän ollaan tietenkin grafiikan ehdoilla menty, että jotkut logot on vähän pienentynyt, mutta eihän yhteistyö ja sponsorointi enää nykypäivänä ole pelkästään sitä logoautossa, vaan se on kokonaisvaltaista sitten somessa ja kaikessa muussakin. No olin tähän just tulossa seuraavaksi. Pitää kerrata myös kanavat, mistä löytää herran, mutta touhuat aika paljon. On podcastia, YouTube-kanavaa, somea. Joo, ajetaan kilpaa. Sen lisäksi käydään näyttelyissä. Näytösajoissa. Sitten teen Kaukonen kästi, Motorsport kästi. Ja sitten somea pyöritetään, YouTube, Instagram, Facebook. Eikö siinä nyt yhdelle miehelle ole tarpeeksi? Niin ja sä käyt kuitenkin päivätöissä niin vielä tämän kaiken lisäksi. Joo, onneksi vaan nykyään 8-4 maanantaista perjantaihin. No ei perjantaisiin ehkä edes 4, niin. Tiedätkö sen tunteen, kun tekee nykyään vaan puolikasta päivää? Kyllä mä tiedän, vanhana rekkamiehenä. Juuri näin. Hei, käydään somekanavat vielä läpi ja mistä löytää ja mistä Kaukosen löytää seuraavan kerran? Somekanavat, mä oon niitä muuttanut, niin mä en muista, että mitkä ne on kaikkialla, mutta Kaukonen 66 Instagramissa ja YouTubessa Kaukonen Drift Team. Facebookissa se on ehkä Kaukonen Drift Team, mutta kirjoittaa Kaukonen, niin kyllä se sitten ehdottaa. Ja seuraavan kerran Kaukonen nähdään Turussa, Artukaisissa 7.5. kun SM-sarja alkaa. Ja vielä Kaukonen kästi, eikö ollut jossain? Kaukonen kästi Spotifyssa ja YouTubessa. Ja siellä on 11 jaksoa nyt. 12 tulee, sunkaan nauhoitetaan, Pihlavankaan nauhoitetaan. Ehkä tämä eka kausi on sellainen 15 jaksoa, mutta se löytyy sieltä. No niin, hei, mä päästän sut, musta tuntuu, että on sen verran faneja ja muitakin, jotka haluaa tulla jutustelemaan ja muuten. Mä päästän teikällä sen jatkaa ja koko viikonlopun ajan löytyy täältä FPDA-osastolta. Sunnuntaina vähän vähemmän. Ei välttämättä. No joo, sovitaan, että löytyy. Pidetään myös osasto pystyssä. Kiitos, Ville. Kiitoksia paljon. No niin, saatiin meidän ukokki tänne. Miltäs Panda-auto näyttää? Aivan vitun mahtava. Todella mahtava. On todella hyvä. Mä vähän epäilin tuota mattapintaa aluksi, mutta... Niin minäkin, mutta se toimii aika hyvin. Se on hieno. Tää on loistava. Ja liekit on aina. Sulle toimii liekit. Ne toimii. Mut tiedätkö se, mitä me puhuttiin tässä poikien kanssa? No? Se on sinä, joka nyppii nää joskus irti. Ai, Toni on näitä nyppinyt, niin ihan riitti. Joo, ihan riittävästi. Mulla on vieläkin peukalo hellänä. Että... Olette lähtenyt aamulla liikenteeseen. Kyllä. Joo. Vähän oli tekniikan murheita. Meni Mersusta, paukahti laturi tossa matkan varrella. Veerankaan me mietittiin, että eikö 2 tuntia myöhemminkin olisi riittänyt. Olis varmaan. Kyllä mäkin mietin siinä, kun kello herätti 4, että onko tässä mitään järkeä. Olis voinut nukkua 6. Ois. No kerkeätte kattelemaan sit täällä. Joo. Ehkä, joo. Pyörimään. Mä en oo ite nähnyt täällä oikein mitään, kun mä oon joutunut täällä päivystelemään. No tänään joo. Mä yritän kiertää tuolla jotain. Saa. Joo. Kato nyt, menee kiinnikin melkein. No niin, miltä Senon uusi auto näyttää?
hienolta. Onko hieno? Tuuks se kesällä sitten kyyti? Kuljettajaesittely. No niin. Lähetä terveisiä kaikille seuraajille. Terveisiä. No en ihan ollut tiukalla ne myötä. Joo. Ihan hirveen paljon ei tullut kerettyä kuvattua täällä, mutta jotain pieniä pätkiä. Nyt lähdetään seuraavaksi säätää pyörän kulmat. Missä ollaan? Ei missä. Autopeltikorjaamo Leskisellä. Säädellään pyörän kulmat kondikseen. Ja parempi lähteä sitten ajelemaan. Ja täällä on mun vanhat arvot, mutta niitä ei nyt käytetä. Käytetään ihan uusia, kun siellä on, ennen kuin me ollaan oltu täällä, niin oli eri taka- ja etupää, niin säädetään. Mutta säädetään ihan siihen, mitä Weissfampi sanoo. Eli niiden ohja-arvoihin, millä ollaan viime vuosi käytetty. Sitten niitä aina välillä säädellään. Niin. Siitä se on helppo, kun ajaa Weissfampeilla, niin laittaa ne vaan, niin ei ainakaan mene hirveästi pieleen. No niin, nyt on pyörän kulmat säädetty autopeltikorjaamo Leskisellä. Nämähän ei ole mitään salaisuuksia. Siellä on keulassa on kasteri noin 4, kamperia 5 ja takana vähän aurausta ja kamperia pikkusen. Ne on ihan Weissfabin arvois. Weissfabit on siitä jees, kun ne kertoo suurin piirtein sen hyvän, mihinkä kannattaa laittaa, niin niillä on helppo sitten lähteä ajamaan. Loppu on sitten hieno sääty. Nyt kohti kotia. Ja sitten illalla huomenna kärrynpesu ja muuta. Kiitos kun seurasit videon. Kiitos Papusen Perttu, kiitos FPD ja kiitos Veera. Kiitos kaikki yhteistyökumppanit. Huikea auto. Saatiin aikaiseksi. Nyt pitää alkaa vaan treenaamaan. Jos dikkasit, jos et, niin et ja tilaa kanava ja kommentoi.